No niin, tervetuloa mukaan Vastikka 61 videoiden pariin. Ja tässä on se Harson kela ja purkulaite. Yksi kela siis on vielä purkamatta. Ja autokärryn päälle rakensin tämmöisen laitteen. Niin kuin silloin rakensin tätä, niin nyt se on sitten valmis. Ja tällä kaksi harsoa siis on tuonne pellolle levitetty tai vedetty auki. Ja kolmas vielä on tekemättä, kun saan noita intutolpat valmiiksi. Sitten vedän sitä. Se on vielä tuossa se vanha kela, mikä oli tuossa, no lai, ja tuossa sitten, siitä jäi toi hylsy, toi pahvihylsy jäljelle sitten, niin tuossa on se laakerilaitteisto siinä, ja se pyörii siinä. Vähän on raskaan tuntunen, voi näyttää, mutta ei se oikeesti ole niin raskas. Vetää kyllä hyvin pyöriä, 5/5 oli toiminta, kyllä on tyytyväinen, ja onhan tää järeen näköinen, kun kakkosnelosesta tein, mutta ainakin kestää 30 kiloa toi. 30 kiloa painoa tuolla harsokelalla ja tänhän voi sitten lyhentää tästä, kun laittaa nämä tämmöiset pultit vaikka tonne päin, kun puuhan menee läpi koko matkan, niin saa sitten lyhempiäkin noita keloja voi käyttää siinä, jos vaan mahtuu tuohon puun sisään. Tai voihan siinä tietysti tehdä jonkunlaisen sovitusjuttuja sitten, jos ei mahdu. Tekee pienempiä niin kuin lintuverkkotolppia ja tein tuommoisen tässä. Pyörii laakereissa tämä hyvin tässä. Tämä pultti pyörii tästä laakereiden mukana sitten myöskin. Ei hirtä kiinni toi. Ja pyörä pyörii sitten vielä lisäksi siellä omalla tavallaan. Kyllä. Ja helppo homma ja painavahan tämä on. Mä menisin tuon lavanostimeen nostaa tämän tästä päältä pois sitten. Jonkun kuormalavan päälle talveksi. Mennään painaa pikkusen paljon. Nostaa. Selkä menee se muuten, mutta turhaa sitten selkäänsä satuttaa, kun on mahdollisuus nostaa koneellisestikin pois sitten. Ja saa eheettelemään rikki. Saa hallitusti. Mutta yksi harso olisi vielä levitettävä. Ja se sitten, kun saan noin vintutolpat tuonne alapeltoon tehtyä ja semmoiset nostettavat tolpat sinne, mitkä saa irti välitolpat. Tein näin päiten tämän. Tämähän oli, ajatus oli tälle puolelle, mutta sitten kun mä silloin esittelin, mutta nämä tolpat olisi ollut tiellä ja se harso olisi mahtunut tulemaan tänne toiseen suuntaan, niin sitten välähti, että eihän ne siellä puolelle voi olla. Täytyy tehdä tälle puolelle nämä tuot, eikä molemmin puolin. Ja hyvinhän se kestänyt. Ja eikä tää millään kiinni tässä kärryssä, että tämähän on saanut narulla kiinni laittaa, mutta tää on niin painava, että hyvin kestänyt siinä päällä. Kyllä. Ja yksi vielä ja sitten voi käyttää tulevaisuudessa taas tätä samaa laitetta. Uusia harsorullien aukaisemisen ja lintuverkkoto myöskin aukaisemisessa, jos tarvii uusia. Mansikkamuoviahan nyt ei tietysti, kun se levitetään muovilevyskoneella. Mutta tämmönen vehi on tässä. Traktori on tässä sitten vähän niin kuin tässä lisänä valmiina, sitten pääsee helposti tästä lähtemään. Tähänhän tulee se mun se pressuhalli, tuossa noin tolpat näkyy, noin rautatolpat, tuolla on toinen rivi. Hyvin mahtuu tämä koko laite, näin näette kuinka iso tämä on tämä mun pressuhalli. Sitten kun joskus saa nämä tolpat kierrettyä tuonne maan sisään. Ja nyt kun näyttää siltä, että heinää on, mutta saadaan se viikatteen niittää heinät pois, ei se ole mikään ongelma, että viikate käteen vai heittää heinät niittää sillä pois, niin sit pääsee vääntämään. Mutta mulla ei nyt ollut aikaa sitä metsäkuormaimien vääntämistä tehdä, niin ja rasvaa kuormainta vieläkään saanut, niin täytyy saada noin harsot tuonne alapeltoon ensiksi tehtyä. Elokuuhun mennessä, kun saisi ton. Ja onhan tässä vielä heinäkuukin aikaa. Elokuuhun mennessä pressuhalli ja sitten on enemmän aikaa kuin mansikkahommat enää, niin aikaa enemmän tähän pressuhallia rakennella elokuussa. Niin, semmoista. Mutta siinä on tämä hieno lavan kelojen purkulaitteeni. Kyllä, 5/5. Massikka 60, kiittän seurasta, näkemiin.